Tässä videossa käydään läpi se, miten tällainen kännykällä täytettävä luentotentti käytännössä tehdään. Mä olen nyt kirjautunut sisään mun Google Driveen ja täällä mä nyt esimerkkikansiossa ja teen tänne uuden lomakkeen. Käytännössä New-valikosta haetaan toi uusi lomake ja tämän tekeminen on hirveän helppoa. Annetaan tälle nimeksi esimerkki. Ja mulla on aina niin, että ensimmäinen kysymys on opiskelijan nimi. Tämä ei ole siis mitenkään integroitu koulun järjestelmiin, eli tässä ei tunnisteta opiskelijaa koulun tunnuksilla tai opiskelijanumerolla tai sähköpostilla, vaan tähän pitää tehdä erikseen valintalista opiskelijoista. Niin nyt kun tässä on tämä uusi kysymys, niin annetaan tälle otsikoksi nimi ja valitaan tyypiksi tällainen monivalinta. Ja kun mulla on opiskelijat valmiiksi jossain taulukkolaskennassa, niin mä voin liittää ne tähän suoraan. Tähän voisi myöskin kirjoittaa itse näitä nimiä, nimi 1, enter, nimi 2 ja niin edelleen. Mutta kun nimiä on paljon, on helpointa kopioida ne suoraan taulukkolaskennasta. Me voidaan tehdä niin, että kopioidaan Excelistä opiskelijoiden nimet ja liitetään ne tähän ja sen jälkeen hyväksytään done. Kysymykset voi myöskin laittaa niin, että tähän on pakko vastata. Tähän kannattaa suhtautua välillä vähän varovasti, koska jotkut vanhimmat kännykät ei toimi kunnolla, jos tämän valittuna, niin siksi mä käytän itse niin, että kännykällä tehtävät tentit ei vaadi mitään kysymystä pakollisena. Jos tämä lomake täytetään tietokoneella, niin silloin mä tietyt kysymykset vaadin pakollisena ihan jo siksikin, että kukaan ei palata vahingossa nimettömänä tätä tenttiä. On pakko siis vastata jotain. Mutta nyt mä jätän tämän kysymyksen, että kysymys on pakollinen, jätän sen valitsematta ja hyväksyn tämän done. Sen jälkeen tehdään seuraava kysymys. Voidaan tehdä tekstimuotoinen kysymys. Esimerkiksi mitä kuuluu. Käyttäjä valita siihen vastata lyhyellä tekstillä, tai sitten voidaan valita tämmöinen pidempi tekstikappale, mihin tulee vähän niin kuin essee-tyyppinen vastaus. Tämä on joskus hirveän kätevä vastaustyyli, mutta kätevin on joku tällainen monivalinta, koska ne voidaan tarkistaa koneellisesti. Siksi mulla yleensä on luentotentit aina tätä monivalintatyyliä. Ja tähän voidaan laittaa yksinkertainen kysymys vaikka, mikä on lempivärisi. Ja kirjoitan siihen muutama väri. Ja nyt kun meillä on valittu 3 lempiväriä tähän, niin hyväksytään tämä done, ja yksinkertaisimmillaan lomake on nyt tehty. Tänne voi sen lisäksi lisätä erinäköisiä, voi upottaa videota tai kuvia tai lisätekstiä, tai voi valita päivämääräkenttiä tai mitä vaan. Eli jos tätä haluaa käyttää jonkun tenttiajan tai labratunnin ajankohdan löytämisen, niin tätä voi käyttää myös niin, että valitaan täältä vaikkapa päivämääräkenttä, milloin käyttäjät voi valita täältä jonkun päivämäärän vastauksekseen tai kellonajan, mutta nyt käytetään vain näitä kahta, mitä mä käytän luentotenteissä. Eli vapaa teksti ja monivalinta. Ja nimi on aina monivalinta. Tässä on näppärintä valita monivalinnan tyyliksi, jos nimiä on paljon, niin tällainen choose from a list, missä siis tulee tällainen pudotusvalikko, koska jos opiskelijat on 50, niin on hönttiä, että ne kaikki nimet näkyy kerralla ruudulla. Eli tämä kysymystyyppi, missä on tämä multiple choice, kysymykset näkyy suoraan tai vastausvaihtoehdot näkyy suoraan ruudulla, ja sitten taas tämä choose from a list listaa ne tällaisen pudotusvalikkoon. Mutta siis tässä kohtaa meidän lomake on valmis. Me voitaisiin nyt lähettää se tästä napista, milloin siis saadaan tällainen pitkä nettiosoite, joka voidaan tästä kopioida. Ja nyt kun tämän osoitteen lähettää vaikkapa sähköpostilla opiskelijoille, ja he menee sinne, niin he saa tämän lomakkeen täytettäväkseen. Tässä siis voidaan valita nimi ja vastata kysymykseen näin ja lähettää vastaus. Ja vastaus oli siinä. Ongelma tietenkin on se, että koska tämä nettiosoite on nyt näin hirveän pitkä, niin tätä on tosi vaikea käsitellä luennoilla. Kun ihmisten pitäisi näpytellä tämä kännykkäänsä, niin näin pitkä osoitetta ei ole realistista näpytellä. Siihen on 2 helpottavaa työkalua. Toinen on tällainen nettiosoitteen lyhennyspalvelu. Näitä on paljon, mä käytän itse Bitlyä.
Ja tämä on siis niin, että tänne voidaan syöttää joku pitkä nettiosoite ja se tekee sitä lyhyemmän version. Jos tänne rekisteröityy, niin voi vaikuttaa sen lyhyemmän version ulkonäköön. Eli nyt kun mä laitan tähän tämän pitkän version, se kertoo, että tämä uusi lyhennetty versio on nyt tällainen kuin bit.ly ja sitten tässä on pieniä ja isoja kirjaimia jonkun verran peräkanaa. Mutta täällä Customize-valikossa me voidaan kustomoida sitä, eli voidaan antaa tälle vaikkapa niin, että tämä on esimerkki 2014 ja tallentaa. Ja jos tällainen osoite ei ole vielä varattu, kun bitly ja esimerkki 2014, niin kuin nyt nämä ei ole, niin se antaa tämän hyväksytysti tänne. Eli nyt meidän lomakkeemme on tuollaisessa osoitteessa. Voidaan kopioida se leikapöydä tästä, ja kun nyt mennään uuteen välilehteen ja kirjoitetaan tänne bit.ly kautta esimerkki 2014 ja painetaan enteriä, niin se edelleen ohjaa meidät tähän pitkään osoitteeseen. Eli nyt voidaan opiskelijoille antaa tämä lyhyempi ja selkeämpi osoite kirjoitettavaksi. Mä teen aina niin, että mulla on viimeinen kalvo, jossa on siis isolla otsikkona tämä lyhennetty nettiosoite. Ja tämän voi siis kirjoittaa kännykän, tabletin tai läppärin nettiselaimeen. Kännyköillä on vielä kätevämpää se, että käytän tällaista kameralla luettavaa QR-koodia. Ja nyt mä haluan tehdä niin, että mä käytän tällaista GoQR.me-palvelua tai QR-koodin luomiseen, niin täältä me valitaan tämä URL eli nettiosoite, tyylinen, ja sitten sen jälkeen me kirjoitetaan tähän tämä meidän lyhennetty osoitteemme. Tuli vahingossa HTTP 2 kertaa, mutta nyt se on ihan ok. Eli tähän kirjoitetaan se bitlyllä lyhennetty osoite. Jos tähän laittaa sen pitkän osoitteen, silloin tämä QR-koodi joutuu sisällyttämään itseänsä niin paljon dataa, että tästä tulee monimutkaisempi ja se on vähän vaikeampi lukea kaukaa tai huonoissa olosuhteissa. Siksi tässä kannattaa aina käyttää tätä lyhennettyä versiota. Nyt kun tämä kuva on tässä, niin mä vaan kopioin sen leikepöydälle näin ja liitän sen tuohon PowerPointiin. Ja tästä tulee siis se kalvo, jonka mä luennon lopulla näytän opiskelijoille. Toi QR-koodi on hyvällä isolla tossa, ihan siksi, että se luokan perältäkin käsin näkyy kännykän kameran kunnolla. Mä testaan sen omalla kännykällä aina ennen kuin mä käytännössä annan sitä opiskelijoille kalvoa eteenpäin. Eli mä luen sen oman kännykän kanssa ja kokeilen, että se menee taatusti oikeaan osoitteeseen, että se toimii kunnolla. Mutta nyt kun mä testasin, niin tämä toimii kunnolla. Ja tää on siis nyt se viimeinen kalvo. Mulla lukee sieltä nettiosoite niille, joilla kamera ei pysty lukemaan QR-koodia tai siihen ohjelmaa, tai jos joku tekee sen vaikka tietokoneella, missä ei ole kameraa. Sen lisäksi alla on iso QR-koodi ihan vain siksi, että tosi moni pystyy lukemaan sen kännykällä, niin se on nopeampaa ja tehokkaampaa skannata se, kun kirjoittaa osoitetta käsin. Nyt me ollaan käyty läpi siis se, että miten luodaan se lomake, miltä se näyttää, miten sitten tehdään tämä lyhyt koodi tuolla bitlyllä ja miten tätä GoQR-palvelua voidaan käyttää QR-koodin luomiseen. Ja näitä kaikkia palveluita on siis monta. Voi käyttää muita palveluita QR-koodin luomiseen, voi käyttää muita palveluita tuon lyhyt linkin tekemiseen ja voi käyttää jotain muuta palveluita tämän lomakkeen tekemiseen. Tämä Googlen lomakejuttu ei ole ainoa, mutta se on hirveän hyvä ja mä itse pidän siitä ja olen aina siihen tyytyväinen, niin suosittelen sitä. Mä voisin näyttää tuosta 2 esimerkkiä käytännön luentotenteistä, että miltä ne tulokset näyttää, kun ne on tullut. Ne tulokset saa avattua 2 eri muodossa. Siellä on siis tämmöinen yhteenvetovalikko. Ja tämä on tehty niin, että tässä on opiskelijoiden ryhmätöiden esitelmien jälkeen kysytty koko ryhmältä mielipidettä siitä, että miten hyviä mitkäkin esitelmät oli ja millaisia kommentteja he antaa vertaisilleen. Eli tämä on tämmöinen kännykällä tehty vertaisarviointi esitysten jälkeen. Ja näistä monivalintakysymyksistä tulee graafinen jakauma suoraan, ja sen lisäksi joko esitelmästä on pyydetty antaa pieni palaute, niin tässä on nyt lista yhden esitelmän kommenteista. Sen lisäksi meillä oli
luennon lopussa yksi tämmöinen äänestys kurssin loppuviimeiseen liittyen, niin tämä siis näyttää tämmöiset monivalintajutut visuaalisesti ja selkeästi. Tämä yhteenveto on yksi helppo tapa katsoa näitä tietoja. Nämä kommentit on helppo tästä kopioida eteenpäin, jos koostaa opiskelijan jonkun raportin esimerkiksi, niin tästä saa helposti tehtyä siihen sopivat aineistot. Toinen tapa on se, että ne tulokset tulee tällaisen laskentataulukkoon. Tämä on sinänsä perinteisempi luentotentti, kun tuo äsken oli tämmöinen arvostelun apuna käytetty mielipidekysely tai tällainen palautejuttu, missä he arvioi toisiaan, niin tämä on nyt tämmöinen perinteinen luentotentti, jossa on teoriaopetuksen jälkeen kysytty 3 asiaa, siis 3 yksinkertaista kysymystä, ja niihin jokaisen monivalinta vastausvaihtoehdot. Mä otin tästä opiskelijoiden nimet pois, eli tässä lukee nyt vain opiskelija 1, 2, 3, 26 saakka. Ja tässä siis näkyy aikaleima, koska se opiskelija on lähettänyt tämän vastauksen, eli tässä nyt nähdään, että ne on kaikki tullut muutaman minuutin sisällä, kun ne on kännykällä näpeltänyt. Tässä on opiskelijan nimi, ja sen jälkeen tulee vastaukset näihin kysymyksiin. Ja se mitä mä oon nyt tehnyt, niin mä oon lisännyt tänne käsin tällaisen rivin, missä nimenä on oikeat vastaukset, ja sen jälkeen vaan kopioinut tähän ne vastaukset, mitkä nyt on oikeita. Ja kun me arvostellaan tämä luentotentti, niin se on sellaisen Flubaroo lisäosan avulla, eli menen tuolta Add-ons-valikosta Flubaroo, ja arvostelen tämän luentotentin, ja tämä Flubaroo kysyy ensin, että mitä nämä mikäkin sarake tarkoittaa. Me kerrotaan tälle, että nimisarake identifioi opiskelijan, ja kaikista muista sarakeista saa 1 pisteen, jos ne on oikein. Hyväksytään tämä, ja sen jälkeen Flubaroo kysyy, että mitkäs vastaukset nyt sitten on oikein. Niin me kerrotaan, että tämä rivi, missä nimenä on oikeat vastaukset, niin tällä rivillä löytyy se totuus. Ja nyt kun hyväksytään tämä, niin Flubaroo pyöräyttää nämä vastaukset niin, että vertaa jokaista riviä noihin oikeisiin vastauksiin ja tekee meille tänne uuden välilehden, Grades, jossa näkyy tämä, että meillä on maksimipisteet 3, keskimäärin pisteet tullut alle 2,5 ja 26 vastausta. Ja tässä nyt sitten on. Eli jokaisesta opiskelijasta on oma rivinsä ja heillä näkyy kokonaispisteet, prosentuaalinen pistemäärä ja sitten se, että mitä vastasiko oikein vai väärin kuhunkin kysymykseen. Ja tästäkin nyt näkee, että täällä on osa ihmistä vastannut täysin oikein, eli 100% tai 3 pistettä, mutta tässäkin on pari opiskelijaa, joilla on sitten valitettavasti mennyt kaikki 3 kysymystä ohi. Ja tämä on siis hirveän kätevä tapa arvioida nämä luentotentit, koska tähän ei oikeasti mene aikaa käytännössä ollenkaan. Ja tämä on myöskin se syy, miksi mä suosin monivalintakysymyksiä, koska ne on mahdollista tarkistaa koneellisesti. Sen lisäksi Flubaroo tekee automaattisesti näin. Se laskee keskiarvon näistä jokaisesta kysymyksestä, eli tässäkin nähdään, että tämä kakkoskysymys, niin vain 69% opiskelijoista vastasi tähän oikein, eli ehkä tämä on sellainen asia, mikä oli sitten vaikea ymmärtää, tai sitten mä selitin sen niin vaikeasti tai huonosti, että mun pitäisi kerrata tämä seuraavan luennon alussa. Ja siinä nämä luentotentit on hirveän hyvä työkalu, eli ne antaa mulle suoran palautteen siitä, että mikä asia oli vaikea ymmärtää ja mikä kaipaa kertausta. Mä suosittelen, että jokainen kokeilee tätä itse. Tässä ei ole mitään vaikeaa, mikään näistä ei maksa mitään, ja kaikkien käyttäminen on niin helppoa ja tehokasta. Mä jeesaan itse tosi mielelläni, niin pistäkää vaan sähköpostia tai kommentoikaa blogikirjoitukseen tai YouTubeen, niin jeesaan mielelläni, niin pääsette alkuun. Onnea matkaa! Ja tässä vielä käytännön esimerkki siitä, että miltä se nyt näyttää, kun me siihen äsken tehtyyn lomakkeeseen saatiin se yksi vastaus. Eli me tehtiin tämä esimerkkilomake, joka näytti siis tältä. Meillä oli tämä nimenvalinta, kysyttiin kuulumisia ja lempiväriä. Ja kun me täytettiin tämä kerran, niin täällä näkyy nyt tällainen responses, jossa on sulussa 1, mikä tarkoittaa, että meillä on tullut tänne 1 vastaus. Täältä voidaan sulkea tämä vastausmahdollisuus, eli jos tästä klikataan, niin se lomake ei enää ota vastauksia vastaan. Täältä voidaan näyttää yhteenveto vastauksista, missä näkyy siis, että täällä on mitä kuuluu kysymykseen vastattu kerran ihan hyvää ja lempiväriin vastattu kerran vihreä. Eli tämä näkyy 1 vastaus ja se edustaa 100%. Sen lisäksi meillä on täällä tämä
view responses kohta, joka siis avaten taulukkolaskentamuodon. Ja näähän on ne kaksi, mitä me äsken käytettiin esimerkkinä. Eli tässä summary-muodossa katsottiin sitä esitelmien arviointia, ja sitten taas tämä taulukkolaskentamuoto, niin tässä me käytettiin sitä Flubaroo-työkalua. Se Flubaroon asentaminen on helppoa. Mä voin liittää tuohon vielä blogikirjoitukseen linkin sen asennusoppaaseen, mutta se ei siis maksa mitään ja kestää alle minuutin ja vaatii vain yhden klikkauksen, niin mitään vaikeaa siinä ei ole.